Estava moi, senhores. Yo no sé lo que tú te hagas. Ya, de revés, no lo hago. Un en video morning. Yo. Et. Bueno, en estas líneas no ya. Extremos, ya es de. Ya lo vi hace minutos, ¿no? Y un. Ja nytten ehkä saman vertaisemmin. Ehkä jos mä kerten. En vain kerten. Ja tämä video on saman mittaisen kuin streamin. Joo. Vai ketä ei ollutkaan katsomassa, mutta silti tänä päivänä tulevia muutamia striimejä. Ehkä. En vielä lupa mitään, mutta joo. Videotakin tulee. Ettei sen enempää. Mä oon ottanut taas autoja. Tai auto tulee pian kello 8. 15:15. Silloin se pitäisi olla täällä. Niin. Ja toi jatka lähtee, niin on noin noin. Sieltä tulee Raittinen. Ei ku Iisalminen. Oho, väärä linja auto. Mä katsoin tän kautta, et se olis Raittinen, mut Raittinen menny jo varmaan. Joo. Mut ei sen enempää. Sori jos mä puhun näin hiljaa. Sen takia kun ääni on ns väsynyt. Kun mä olen herännyt. Herätyskello soitti mulle. Oliks se nyt jotain 7:25, kun se soitti mulle, mä muistan aina kummiskin. Nenä on jotenkin kippee olona. No jaa. 6.9. Silloin napsahtaa videoita. Tuo vapaa. Ja varmaan striimaan silloin heti aamulla ja käyn keskustassa silloin ja joo. Tänä tarkoituksen on tälle aamulla käydä. Käyrä Jasmillä, koska noin pyöräille pyörää niinku kettoili mulle niinku. En mä viitin sanonut sen rummeen sana. Kummiskin kettoili mulle, se meinas seitä kummaa. Se eturengas, se meinas seitä kummaa. Monta kertaa, kun yritin niinku. Niin. Mitä kello on? 8:05. Joo. Hyvät tiistain aamuja ja kouluaamu. Ketä menekin koulu, jos ei ole kippenä. Niin. Voi olla, et mä julkaisen. En mä tiedä milloin mä julkaisin. Mulla on ihan sama mitä julkaisin. Niin. Tää ihan sama. Niin.
Moi, moi onne. Oho, tää on jo striimi minun. Nyt etkä jalatkaan kommentoja moi.